9. Tervetuloa kaikille tänne meidän Kiertotalous Suomen järjestämään tilaisuuteen. Meillä on tänään aiheena kiertotalousosaamisen tiekartta ja miten sitä kautta voidaan kehittää, edistää ja vaikuttaa tällä kiertotalousosaamisen kentällä. Mä olen Annukka Berg ja toimin tässä KISUssa toisena vetäjänä. Ja me ollaan järjestetty tämän aamun tilaisuutta yhdessä Kaarina Kamisen ja Annika Markukselan ja sieltä moikataankin. Ja sitten tämän meidän tosi hienon ja laajan kiertotalouden osaamisen ja koulutuksen teemaryhmän kanssa. Ja tämä teemaryhmä on myös ollut valmistelemassa tätä tiekarttaa, joka nyt ehkä on vähän pömpöisin nimi tälle, mitä me ollaan tehty. Että tässä on itse asiassa edelleen kyseessä luonnos ja sitten tällainen niin kuin eräänlainen yritys laittaa yksin kansiin tiettyjä keskeisiä viestiä ja ideoita siitä, että miten tätä kiertotalousosaamista voidaan kehittää. Mutta Kaarina kertoo tästä kohta lisää. Ja se, mitä voisin itse tähän alkuun kertoa, olisi, että meillä on tänään hieno ohjelma, eli Kaarinan esittelypuheenvuoron jälkeen meillä on arvovaltainen paneeli, josta sitten kuullaan kommenttipuheenvuorot Juha Haatejalta opetus- ja kulttuuriministeriöstä, Jenni Larjomaalta työ- ja elinkeinoministeriöstä, Eveliina Asikaiselta, joka tulee paitsi Tampereen ammattikorkeakoulusta, niin sitten myös tästä Arenen kestävä koulutusryhmästä. Ja sitten meillä on vielä paneelissa mukana Jussi-Pekka Teini Tekniikan akateemisesta eli Tekistä. Ja tämä ryhmä sitten kertoo omat kommenttinsa tähän meidän työhön, mutta sitten meillä on myös tässä varattu runsaasti aikaa yhteiseen keskusteluun. Eli jos joku teillä on kommentteja tähän meidän yhteiseen työhön, niin sitten niitä voi tuossa esittää paitsi chatissa, niin sitten myös ihan avaamalla mikin ja kertomalla sen kommentin. Muutama mainospala vielä tähän väliin. Tässä on näitä Kiertotalous Suomen tämän syksyn tapahtumia. Meillä on vielä lokakuussa asiaa tuotepassista ja sitten kiertotalouteen perustuvasta teollisuudesta ja materiaalitehokkaasta energiajärjestelmästä. Ja sitten marraskuussa 3 tilaisuutta. Ensimmäinen käsittelee kestävää kulutusta ja liiketoimintaa sekä uudistavaa ruokajärjestelmää. Nämä 2 tilaisuutta, jotka on 37.10. ja 14.11. niin liittyy tähän kiertotalouden Green Dealin toteutukseen. Ja sitten meillä on kunnat ja alueet -teemaryhmä, joka myös käsittelee edelleen kiertotalouden Green Dealia. Ja sitten viimeisenä ihan marraskuun lopulla niin tämmöinen kiertotalouden sääntely nyt sessio, jossa muun muassa on kiertotalouslaki ja jätedirektiivi sekä myös ekosuunnitteluasetus käsittelyssä. Eli tämmöinen setti on tulossa syksyllä ja sitten vielä näistä KISUn somekanavista ja uutiskirjasta me laitetaan nämä linkit tonne chattiin kohta. Ja sitten vielä, tämä on varmaan kaikille jo tässä vaiheessa tuttua, mutta että toivotaan, että tämän esitysten aikana niin voitte pitää mikrofonit ja videokuvan suljettuna, mutta että koko tilaisuuden ajan niin voitte esittää kysymyksiä ja kommentteja ja ajatuksia tuolla chatissa ja myös jakaa tietoja, että jos teillä on jotain kiinnostavia hankkeita tai selvityksiä tähän liittyen, niin ne on tosi arvokasta saada jakoon koko porukalle. Tämä tilaisuus tallennetaan, tallennus on jo aloitettu ja sitten materiaalit julkaistaan myöhemmin tuolla KISUn sivuilla. Laitetaan linkki siihenkin, että mistä ne löytyy. Ja jos on teknisiä haasteita, niin meillä on Nina Vaas-Vainio tässä ollut koordinaattorina, eli sitten Ninaan voi ottaa yhteyttä. Mutta nyt oikeastaan olisin antanut Kaarinalle puheenvuoron, ole hyvä. Kiitos Annukka ja huomenta vaan kaikille munkin puolesta. Mä olen Kaarina Kaminen Suomen ympäristökeskuksesta ja myös Kiertotalous Suomesta. Ja tuun nyt esittelemään teille
poimintoja näistä meidän laatimista suosituksista. Eli otsikolla 10 keskeistä keinoa kiertotalousosaamisen kehittämiseksi. Ja oli aivan sattumaa, että K-kirjain esiintyy niin tiuhaan täällä ensimmäisellä slaidilla. Taustaksi kiertotalous Suomessa on toiminut osaamisen ja koulutuksen teemaryhmä, jonka tavoitteena on ollut edistää koulutukseen, osaamiseen ja kiertotalouteen kytkeytyviä kysymyksiä. Ja meillä on ollut tässä ryhmässä noin 30 alan asiantuntijaa. Ja keväällä kokoonnuttiin työpajaan laatimaan kiertotalousosaamisen tiekarttaa. Sitten ollaan vähän muutettu tätä nimeä, mutta eli tämä on tämmöinen ikään kuin kevyt versio tiekartasta kootut suositukset kiertotalousosaamisen edistämiseksi. Ja painopiste on ollut korkeakoulutuksessa ja osaamisessa. Ja suositusten lisäksi me koottiin huomioita alan yhteistyöstä, viestinnästä ja vaikuttamisen paikoista. Ja tuskin voi liikaa korostaa sitä, että luonnonvarojen kulutus on kestämättömällä pohjalla. Sehän on se pääsyy, miksi me tarvitaan muutosta, ja ihmisten kyvykkyys on se, mikä sitä muutosta vauhdittaa. UNEPin raportin mukaan luonnonvarojen käyttö lisääntyy globaalisti 60% vuoteen 2060 mennessä vuoden 2020 tasosta, mikäli jatkamme nykyisillä kulutustottumuksilla. Tärkeänä taustamateriaalina ja ohjenuorana meillä on ollut kiertotalouden strateginen ohjelma, jonka visiona on hiilineutraali kiertotalousyhteiskunta vuonna 2035. Ja tässä ohjelmassa on myös osaamiseen, koulutukseen ja innovaatioihin liittyviä suosituksia. Kiertotalousohjelman arvioinnissa todettiin, että kiertotalousopetuksen saaminen osaksi perus-, korkea- ja ammattiopintoja sekä muita koulutuksia vaatii paljon ponnisteluja vielä. Toinen tärkeä taustamateriaali meillä on ollut vihreän siirtymän osaamis- ja koulutustarpeet -julkaisu. Siihen kannattaa tutustua, jos ei ole vielä tuttu. Siellä muun muassa todetaan, että vihreä siirtymä vaikuttaa laajaan joukkoon ammatteja, samoin kansalaisten arkisiin ratkaisuihin ja kokemuksiin yhteiskunnallisesta kehityksestä. Mutta mennäänpä sitten näihin suosituksiin. Eli mä esittelen 10 keskeistä keinoa, 10 poimintaa näistä suosituksista. Ensimmäinen liittyy korkeakoulujen strategioihin, eli korkeakoulujen tulee olla keskeisenä painopisteenä, kiertotalouden tulee olla keskeisenä painopisteenä korkeakoulujen strategioissa niin opetuksen, tutkimuksen kuin yhteiskunnallisen vaikuttavuuden osalta. Ja strategian implementoinnista tulee huolehtia ja strategiaa tulisi näkyä korkeakoulun arjessa ja käytännön toiminnassa. 2. Kaikkien opiskelijoiden opintoihin tulee sisältyä kiertotalousopetusta. Opetusta suunnitellessa on pohdittava, mikä on se laajuus, jolla opiskelijat sisäistävät kiertotalousajattelun periaatteet ja tarvitaanko myös toimialakohtaista opetusta. Mahdollisesti määritetään pakollisen opetuksen laajuus opintopisteissä. Ja edelleen opetukseen liittyen kiertotalousosaaminen tulee lisätä tutkintojen osaamistavoitteisiin. 4. Korkeakoulujen yhteisiä kiertotalouden opetussisältöjä tulee edistää esimerkiksi Climate Universityn tai FITEC-yhteistyömallien tapaan. 5. kohta liittyy opettajiin. Opettajissa on valtava potentiaali. Opettajille tulee lisätä tarvittaessa lisäkoulutusta kiertotaloudesta sekä varmistaa kannustimet kouluttautumiseen. Vähintään opettajille on tarjottava tietopaketteja ja tilaisuuksia. 6. keskusteltiin varmaan kenties eniten. Korkeakoulujen rahoitusmallin mittarit ohjaavat korkeakoulujen toimintaa.
on tutkittava uuden määrällisen tai laadullisen kiertotalousmittarin toteutusmahdollisuuksia. 7. kohta liittyy täydennyskoulutukseen ja osittain näihin leikkauksiinkin, joita on nyt tehty hiljattain. Eli täydennyskoulutuksen rahoitus on turvattava. Täydennyskoulutuksella on merkittävä rooli työntekijöiden osaamisen päivittämisessä. Ja 8. Tarvitaan täydennyskoulutuksen verkosto tai pyöreä pöytä edistämään kiertotalousosaamisen kehittämistä. Ammattikorkeakoulut, ammatilliset oppilaitokset, Sykli ja Jotpa ovat tärkeitä tahoja täydennyskoulutuksen jalkauttamisessa. Ja Arene ja Unifi nousi tosiaan monessa kohdassa meillä keskusteluissa esiin. Tämä 9. liittyy niihin, eli ammattikorkeakoulujen rehtorineuvosto Arene ry ja Suomen yliopistojen rehtorineuvosto Unifi ry ovat merkittäviä vaikuttajia ja foorumeita tiivistämällä yhteistyötä, tarjoamalla tietoa kiertotalouden hyödyistä ja esittämällä suosituksia voidaan edistää kiertotaloutta korkeakouluissa. Ja 10. Korkeakoulut tekevät yhteistyötä yritysten kanssa. Yrityksille tulee antaa signaali pidemmän aikavälin tuote- ja palvelusuunnittelun sekä kiertotalouden mukaisten liiketoimintamallien tarpeellisuudesta ja hyödyllisyydestä. Kiertotalous voi olla yrityksille kilpailukyvyn edellytys. Puhuttiin myös paljon tästä alueellisesta yhteistyöstä, eli korkeakoulujen ja yritysten yhteistyöstä eri alueilla. Tässä oli nämä 10 keskeistä keinoa ja toivottavasti nämä herättää ajatuksia ja syntyy keskustelua siitä, että miten konkreettisesti voidaan edetä, jotta meillä olisi sitten tulevaisuudessa tarvittavaa kiertotalouden osaamista. Kiitos. Kiitos paljon Kaarina. Ja nyt meillä on ihan mukavasti vielä tässä aikaa keskustella ennen noita varsinaisia kommenttipuheenvuoroja. Jos on niin kuin suoraan nyt tähän Kaarinalle kysymyksiä tai kommentteja ja kyse tosiaan tästä meidän yhteisestä ponnistuksesta. Ja sanopas Kaarina vielä, että mihin me nyt päädyttiin tämän osalta, että miksi tätä nyt kutsutaan, kun alun perin puhuttiin tiekartasta, mutta sitten vähän tultiin siihen ajatukseen, että tiekartta voi olla vähän liian niin kuin pömpöisi, kun tämä ei ole nyt ollut semmoisessa niin kuin virallisessa prosessissa, vaan tämä on niin kuin laitettu kasaan niin kuin kylläkin hyvin osaavalla joukolla, mutta että niin kuin, tässä ei ole ollut semmoista niin kuin virallisen prosessin legitimiteettiä kuitenkaan nyt niin kuin takana. Niin... Joo, juuri näin, että osaamisen ja koulutuksen teemaryhmän mielestä hyvinkin painavaa asiaa, mutta mä muotoilin tämän otsikon nyt, että kiertotalousosaamisen askelia suosituksia kiertotalousosaamisen kehittämiseksi korkeakouluissa ja työelämässä. Toki semmoinen ihan laaja osallistava tiekarttaprosessi voisi olla paikalla. Joo. Ja mites onko tähän nyt suoraan kommentteja? Tässä Markku kommentoi chatissa, ja tosiaan tänne chattiinkin voi laittaa näitä kysymyksiä, että ei tarvitse välttämättä avata mikkiä, jos ei ole semmoisessa tilanteessa tai niin kuin kameraa, että kuulostaa hienolta. Jäin miettimään, eikö kansalaisopistojen opintopiirejä varten ole omaa sinne suunnattua materiaalia. Itse asiassa kyllä niin kuin materiaalia löytyy, ja me voitaisiin laittaa linkki, että me ollaan siis koottu tällaista niin kuin materiaalia, mutta että tämä niin kuin tiekartta oli nyt ehkä enemmän sellainen, missä niin kuin sit nimenomaan ehkä suunnattiin kuitenkin sinne niin kuin, korkeakoulujen ja niin kuin, valtionhallinnon ja suuntaan sitä, että minkälaisia tämmöisiä niin kuin strategisia toimenpiteitä niin kuin siellä pitäisi tehdä, mutta laitetaan tuohon materiaalia. Ja sitten Päivi Korttila oli kommentoinut, että nimessä olisi ollut hyvä mainita myös ammatillinen koulutus tai
koulutus yleensä. Tämä on varmaan totta, ja se oli varmaan nyt sitten se, että Kaarina voi tähän kanssa kommentoida tarkemmin, että niin kuin, miksi ollaan se, niin kuin tietyllä tavalla suunnattiin on ollut se, että ketkä niin kuin olivat mukana tässä, niin pitkälti niin kuin sen pohjalta tässä on nyt näitä sisältöjä, että mistä tavallaan tiedettiin ja osattiin sanoa, ja meillä on ollut paljon ehkä sitten ammattikorkeakouluja erityisesti tässä teemaryhmässä, että paljon vähemmän ammatillisen koulutuksen edustajia, mutta mielellään otetaan myös sen suuntaisia sisältöjä, että tämähän ei ole valmis, eli tämä oli tosiaan nyt niin kuin luonnos, ja me esitellään nyt tällaista niin kuin luonnosversiota tässä. Ja sitten täällä on vielä muitakin. Mä voisin antaa ehkä Kari Tammelle, joka on nostanut käden, niin tässä kohtaa puheenvuoron, ja sitten nostan täältä chatista sen jälkeen, ja sitten otetaan vielä kohta toi meidän arvovaltainen paneeli. Niin. Mutta ole hyvä, Kari. Joo, kiitoksia. Voi olla vähän taustasuhinaa, kun ajan 20 vuotta vanhalla pyörällä töihin ja on suurin piirtein yhtä vanhat vaatteet päällä, että mun jäljiltä ei paljon kiertotaloutta enää jää sitten muuta kuin ehkä metallin kierrätys. Mä oon insinööritieteiden korkeakoulun dekaani Aallossa, ja meillähän on tähän sustainabilityin, meillä on niin kuin yliopistotasoinen Sustainability Hub, joka katsoo tätä niin kuin kiertotaloutta yhtenä muotona siellä. Ja sitten meillä on pari proffan paikkaa tulossa sustainability-alueelle, kiinteistötalouteen ja sitten civil engineering alueelle. Ja Katja Tähtinenhän, joka on nyt työelämäproffana, niin kutsui mut tähän. Ja hiukan kattelin, oli tosi hyvä ja kattava toi koulutuspuoli. Mun henkilökohtainen näkemys on se, että nämä sustainability-asiat loppujen lopuksi tulee sieltä yritysvastuun ja kautta, ja sitten firmat tekee sen, kun niinku on niinku se business-aika. Ja hiukan ehkä niinku kaipaisin sellaista niinku ekosysteemirakentamista ja sellaista tähän päälle, että totta kai niinku, jos se pannaan johonkin OKM-mittareihin, niin varmaan me sitten täytetään ne mittarit, mutta näkisin sen vähän ehkä ulkokullattuna tapana niinku tehdä, että loppujen lopuksi miten oikeastaan niinku asiat etenee, niin on se, että alalla on rahoitusta, alalla on proffia, jotka niinku saa tutkimushankkeet, ja tutkimushankkeiden tulokset siirretään niinku opiskelijoiden päihin sitten. Et se on niinku oikeastaan se mekanismi, että tarvitaan tavallaan semmoinen markkinaimu kuitenkin tähän, ja mä en niinku yhtään epäile, etteikö sitä olisi, mutta kysymys tavallaan se, että miten tämä ekosysteemien rakennus tai se markkinaimu luodaan tähän kalvosettiin. Tosi hyvä, ja itse asiassa erittäin niin kuin relevantteja ajatuksia just siitä, että miten tämä muutos tapahtuu. Ja tämähän on ollut vähän tällaista, minkä kanssa me ollaan kipultu, että juuri, että mitä väyliä pitkin, ja niitähän on monia, niin se osaaminen erityisesti sitten leviää. Ja mun mielestä tuossa oli niin kuin aika hyvä muutosteoria nyt, minkä sitten Kari nyt hyvinkin arvovaltaisesta niin kuin positiosta myös esitti. Ja ton tyyppistä keskustelua meilläkin varmasti ollut. Tässä vielä, jos otetaan nämä kysymykset, mitä täällä on ollut, ja Kaarinakin voisi vastata niihin, ja sitten me voitaisiin siirtyä tuohon meidän paneeliin. Täällä vielä, mitkä on jäänyt nostamatta, niin Pekka Niskasaarelta kommentti, että tärkeää viestiä saimme kentältä ja hankkeista ympäri Suomea parin viime päivän aikana. Ja sitten Pekka vaan kommentoi, että puuttuu ainakin 2 tärkeää nostoa tähän. Tosin voivat olla tuolla alla. Okei. Ja me voitaisiin ottaa ehkä nämä, että jos saat muotoiltua, koska tämä on tosiaan edelleen luonnos, niin tänne voi niin kuin ehdottaa myös ihan sellaisia, että tämmöinen saisi olla. Ja sitten Elisa Vallius kysyy, että minkälaiset aikataulutavoitteet tässä on, ja että esimerkiksi Jyväskylän yliopistossa seuraava opetussuunnitelma tulee voimaan vasta syksyllä 2028, ja tämä on totta. Nämä on tosi pitkiä nämä aikaraamit.
että ehkä Kaarina voit vaikka kommentoida tähän. Ja sitten tässä Maria Jokela toteaa myös osuvasti, että kiertotalousosaamisen yleistämiseksi laajemmalle pidän tärkeänä lisätä koulutusta myös alemmilla opintoasteilla. Ja kyllä olemme samaa mieltä. Ja sitten tässä niin kuin tämä rajaus ehkä nyt siksi, että tämä oli niin kuin sellaista, missä niin kuin sillä porukalla, joka on ollut mukana, niin pystyttiin turvallisesti sanomaan jotain. Ja Soile Kallinen kysyy, että viedäänkö tätä ehdotusta Ardennelle, että sitä kautta voisi saada boostia korkeakoulun johtoon, ja tarvitaan kyllä mieluusti. Evelin Asiakainen kommentoikin. Yes. Ja täällä vielä Pirita Rantalalta, ja täällä Kaarina onkin vastaillut vielä, että Pirita Rantalan kommentti, että samoilla ajatuksilla kuin moni muukin, niin miettii, että kiertotalousajattelu pitäisi saada läpi koko yhteiskunnassa, että jokainen metsäkonekuski, keittäjä ja niin edelleen tietää, mitä kiertotalous tarkoittaa heidän osaltaan. Eli tarvitaan siis muutakin kuin korkeakoulutuksen muutosta, ja kyllä olemme samaa mieltä. Ja täällä Satu Hark kommentoi, että tarvitaan myös aikatauluja tiekarttamuodossa. Ja tässähän meillä tosiaan, Kaarina, kommentoitko aikataulukysymystä? Ehkä se on varmaan ainakin relevantti, jos sitten siirrytään. Joo, ihan lyhyesti, en halua viedä tätä liikaa aikaa sitten keskustelua. Täällä on niin asiantuntevia osallistujia muita, mutta ehkä tuosta ekosysteemikysymyksestä, niin sitähän on tuossa kiertotalouden strategisessa ohjelmassa mainintoja. Ilman muuta todella olennainen asia, ja sitä keskusteluissa kyllä sivuttiin. Ehkä me rajattiin sitä aika tiukasti tätä meidän työskentelyä. Tässä paljon puhuttiin just myös yritysten ja korkeakoulujen yhteistyöstä, että varmasti se muutos lähtee monesta suunnasta, että sitten kun koulutetaan uusia osaajia, niin hekin vie sitten mennessään sitä ymmärrystä ja taitoa. Ehkä aikatauluista, niin tuossa meidän suosituksissa oli mukana tämmöisiä vaikuttamisen paikkoja mainittuna, eli nämä korkeakoulujen 4-vuotiset sopimuskaudet, niin tosiaan nyt on vasta alkamassa se seuraava, ja sitten 2029 sitten taas seuraava. Eli mutta pitkiä aikajänteitä, mutta sitä ennen totta kai sitten monta muuta vaikuttamisen paikkaa. Aivan. Hyvä. Mites siirrytäänkö nyt ehkä kommenttipuheen vuorojen pariin, ja tosiaan keskustelu jatkuu koko tämän tunnin ajan, mikä meillä on yhdessä käytössä. Mutta että nyt meillä on ollut ensimmäisenä OKM:stä puheenvuoro, eli Juha Haataja, ole hyvä. Joo, kiitos kutsusta. Vähän sellainen pieni huomautus, että mulla tuossa hetkeksi putosi nettiyhteys pois päällä tuossa aikaisemmin, mutta sen jälkeen on pelannut, toivottavasti ei tule uudelleen vastaavaa. Mutta tosiaan on Juha Haataja opetus- ja kulttuuriministeriön korkeakoulu- ja tiedepolitiikan osastolla ja siellä asiantuntijatehtävissä. Ja tässä tosiaan nyt sitten, kun tämä materiaali tuli nähtäville, niin sitten koko OKM:n sisällä eri osastojen edustajien kanssa niin pyysin heiltä kommentteja, sieltä tuli itse asiassa kohtuullisen paljon erilaisia näkemyksiä. Osa itse asiassa tuolla keskustelufoorumissa, niin samantyyppisiä näkemyksiä tuli myös täällä talon sisällä niin sanotusti. Mutta että niin kuin tässä materiaalissa, niin siellä on aika paljon erilaisia toimia nostettu esiin. Mutta niin kuin itse tässä ehkä nyt sitten kuitenkin rajaudun, niin tällaisiin, voisiko sanoa, OKM-kenttään ja erityisesti tähän korkeakoulu- ja tiedepolitiikan alueeseen, kun se nyt on sitä omaa kenttää lähinnä. Ja sitten vielä ehkä se, että kun tässä nyt tämä materiaali meillä oli kollegoidenkin nähtävällä, niin siellä tuli kommentteja niin kuin näistä menneistä kiertotalousohjelman tai vastaavien toimenpiteiden niin kuin arvioinnista on löydettävissä aika hyvää pohjaa kehittämistyölle, eli niitä on luettu täällä. Ja niin kuin mitä keinoja siellä nyt on muun muassa tunnistettu, niin muun muassa tämä parlamentaarinen työ taloudellisten ohjauskeinojen kehittämiseksi, sitten säätelyn kehittäminen ja sitten erilaiset kokeilut verrokkimaista oppia ottaen, eli tavallaan niin kuin tämä mitä niin kuin aiemmista niin kuin kollegat sanoi oppineensa, niin sitä nostettiin myös talon sisäisissä kommenteissa.
Ja tosiaan näissä materiaaleissa on aika paljon korkeakouluja koskettavia ehdotuksia, ja ehkä semmoinen yleinen huomio, mikä niin kuin tuli sitten niin kuin esiin aika vahvasti, niin näistä ehdotuksista, mitä täällä dokumenteissa on, niin tämmöinen priorisointi ja tarkentaminen voisi auttaa asioiden edistämisessä, että se olisi niin kuin selkeämpi sitten tarttua siihen. Ja sitten myöskin tuli sellaista kommenttia, että niin kuin ehdotusta on hyvä pohjautua realismiin ja tutkittuun tietoon. Ja semmoinen asia, mikä siitä yhteydestä nousee aika vahvasti esiin, että tutkimus ja sen merkitys olisi hyvä tuoda vahvasti esiin, koska se on sitten niin kuin osa sitä osaamiskokonaisuutta. Ja esimerkiksi kaikki korkeakoulutus perustuu tutkimukseen. Eli tämä tutkimuksen rooli niin kuin nousi tämmöisenä yhtenä isona asiana niin kuin korkeakoulu- ja tiedepolitiikan puolella niin kuin kommenteissa. No sitten toinen, mikä nousee vasta esiin, että kiertotalous on sellainen alue, jossa tarvitaan monenlaista osaamista. Ja sitten tosiaan korkeakoulujen monialaisuus, se on aikamoinen vahvuus, koska sitten monella eri korkeakoulutustaustalla on soveltuvuutta tämän kiertotalousalan ammattilaisen osaamispääomaksi. Ja tämmöisiä niin kuin hyviä esimerkkejä siitä, että miten tätä laajia kokonaisuuksia viety eteenpäin, niin on luonnontieteiden, matematiikan ja tekniikan osaajien niin kuin osalta tehtyjä kehittämistoimia, tämä Lumate-strategia ja toimenpidesuunnitelma ja niin edelleen. Eli siellä on niin kuin pyritty aika kokonaisvaltaisesti sitten viemään sitä koulutusta ja osaamisen kehittämistä eteenpäin. Sitten korkeakoulujen osalta, niin korkeakouluthan on tässä tietyssä mielessä aika mukavasti hereillä kuitenkin olleet, että on hiilineutraalisuustavoitteet korkeakoululla asetettuna ja siellä myös seurataan näiden tavoitteiden saavuttamista. Ja niin kuin tämä puoli, eli siellä on niin kuin tavallaan paikkaa, johon ankkuroidaan niin kuin muitakin kestävään kehitykseen liittyviä toimenpiteitä. Sitten täällä jo kommenteissa huomasi sen, mitä tuli sitten talon sisältä vahvasti esiin, että niin kuin, monet näistä korkeakouluja koskevista ehdotuksista on sellaisia, että esimerkiksi toisen asteen ammatillisella koulutuksella olisi näihin asioihin ihan yhtä lailla annettavaa. Että kiertotalous, vihreä siirtymä ja niin edelleen, niin ne edellyttää, että kaikki ammattiryhmät työelämässä sisäistää näitä uusia vaatimuksia, joita kohdistuu toimintaan. Ja sitten vielä todettakoon, että ammatillisessa koulutuksessa on käynnissä tämmöinen opetus- ja kulttuuriministeriön ja opetushallituksen rahoittama vihreän siirtymisen ja kestävän kehityksen hanke. Siellä on Suomen ympäristöopisto Sykli on niin kuin päävastuullinen toimija, eli sielläkin tapahtuu jo. Ja sitten toisaalta kommenteissa huomasin myös se, mitä täälläkin tuli esille, että yleissivistävällä koulutuksella, eli perusopetus ja lukiot ja niin edelleen, on aika tärkeä rooli niin kuin asennekasvatuksesta alkaen, eli tämä niin kuin on, voisiko sanoa, kaikkia koskettava tematiikka. No sitten semmoinen, niin kuin jos ajattelee niin kuin semmoisia asioita kuin jatkuva oppiminen ja täydennyskoulutus, niin siinä niin kuin tuntuu, että vähän niin kuin puuttuu tämä työnantajien merkittävä vastuu tällaisissa asioissa kuin täydennyskoulutus ja muut jatkuva oppiminen. Niin kuin sitä voisi korostaa, ja varsinkin nyt kun on aika tiukka tämä taloudelliset raamit valtionhallinnolla, niin se, että miten esimerkiksi yritykset itse panostaa siihen, että osaaminen kehittyy, pysyy ajan tasalla ja myös löytyy tätä laajapohjaista niin kuin ymmärrystä. Sitten tämä niin kuin kiertotalous ja kestävä kehitys, niin se, että miten ne ankkuroituu keskenään, niin just tämä, että ehkä kun katsoo sitten vaikka esimerkiksi yksittäisten ammattikorkeakoulujen tai yliopistojen niin kuin strategioita, niin siellä on aika paljon niin kuin kestävän kehityksen tematiikkaan liittyvää toimenpidettä, niin siihen kestävän kehitykseen liittyvään työhön niin kannattaa kiertotalousosaamista esimerkiksi pyrkiä kytkemään, ja paljon sitä tehdäänkin. No sitten ehkä semmoinen niin kuin esimerkki siitä, että miten tämmöinen kiertotalousosaaminen niin kuin laajasti voitaisiin niin kuin organisoida, niin on tämmöinen, tämä ei nyt ole siis kiertotalousosaamista, mutta on niin kuin tämmöinen Climate University-malli, josta sieltä sisältä periaatteessa löytyy jo kiertotalouskurssitusta, mutta siinä on niin kuin siis katsottu, että mitä koulutusta eri toimijoilla jo on, ja sitten taas, että mitä voitaisiin tehdä yhdessä, eli sellaisia, jotka niin kuin koskettaa kaikkia. Ja sillä tavalla niin kuin tietyssä mielessä rationalisoitu, mutta myös viety sitä osaamista eteenpäin ja laajapohjastettu sitä. Eli tämä Climate University-malli, niin se voisi olla aika mielenkiintoinen tapa edetä niin kuin kiertotalousosaamisen kehittämisessä.
Mutta ei mulla tässä oikeastaan muuta. Että seuraava kommentoija pääsee vauhtiin. Kiitos Juha ja myös suurkiitos, että olet vienyt tämän niin kuin meidän pienen ehdotuksen niin teidän sinne taloon ja kerännyt kommentteja. Tämä on tosi arvokasta tämän keskustelun edistämiseksi. Ja mehän ollaan tämä niin kuin koostettu oikeastaan vain sen takia, että on tuntunut, että tämä on niin valtavan haastava kenttä ja niin suoraan sanottuna ainakin itselle, omalle tiedon käsittelykapasiteetille niin hähmäinen ja vaikeasti niin kuin avautuva. Että meistä tuntui, ja ainakin itsestä on tuntunut, että just, että pitää laittaa jotain kasaan, vaikka se olisi niin kuin vähän tai paljonkin puutteellista. Mutta että tässä tuli ja nyt niin kuin sekä chatissa että nyt Juhalta ja OKM tuli niin kuin hyviä tarkennuksia ja täydennyksiä. Nämä pitää niin kuin huomioida jotenkin vähintään siinä, että miten me niin kuin avataan se, että mihin tämä keskittyy, että tämä ei ole niin kuin, vaikka se, että mitä me tässä niin kuin meidän kehitelmässä ehdotetaan, niin se ei ole niin kuin kokonaisuus eikä kaikki, mitä tässä kentässä niin kuin ylipäänsä pitäisi tehdä. Mutta tosi hyvä. Ja nyt varmaan, jotta päästään eteenpäin, niin voitaisiin ottaa Jenni Larjomaa työ- ja elinkeinoministeriöstä. Ole hyvä, Jenni. Kiitos Annukka ja tosiaan hyvää huomenta minun puolesta täältä työ- ja elinkeinoministeriöstä kaikille. Eli mä oon tosiaan Jenni Larjomaa ja mä oon erityisasiantuntijana täällä ollut nyt vajaa 3 vuotta työ- ja elinkeinoministeriössä ja mä kerron nyt etenkin nyt sitten työelämän näkökulmaan kehitetystä tämmöisestä konkreettisesta esimerkistä, mitä tämän kiertotalousosaamisen näkyväksi tekemiseksi on tässä meidän hankkeessa tehty. Eli mä tosiaan vedän täällä TEMissä tällaista työikäisten osaamisen tunnistamisen hanketta ja tämä on EUn elpymis- ja palautumistukivälineellä rahoitettua toimintaa ja osa myöskin sitä edellisellä hallituskaudella käynnistynyttä jatkuvan oppimisen uudistusta. Ja meillä on ollut tässä hankkeessa yhtenä tavoitteena osaamismerkkien kehittäminen, eli osaamismerkkien kehittäminen siten, että ne vois auttaa yksilöitä tekemään omaa osaamistaan näkyväksi. No tässä kiertotalousosaamisen tiekartassa yhtenä toimenpidesuosituksena on nostettu nimenomaan tämä kiertotalousosaamisen tunnistaminen osaamismerkkien avulla ja erityisesti siinä oli se työelämänäkökulma nostettu esille. No meidän tässä hankkeessa onkin nyt parhaillaan käynnissä sitten tämä kiertotalouden osaamismerkistön kehittämishanke ja tässä ollaan tehty aika lailla tämmöistä uraauurtavaa työtä kiertotalousosaamisen näkyväksi tekemisen eteen se miten tässä päädyttiin sitten tähän aiheeseen kiertotalous, niin tunnistettiin tässä tätä hanketta ohjaa tämmöinen osaamisen tunnistamisen työryhmä, kolmikantainen työryhmä. Siellä tunnistettiin tämä kiertotalousosaamisen kehittämisen tarve. Käytiin sitten alustavia keskusteluja eri tahojen kanssa, että mikä meillä olisi tämmöinen sopiva aihe tällaiselle osaamismerkistölle. Ja tämä kiertotalous alkoi nousta sitten hyvin vahvaksi ehdokkaaksi ja päädyttiin sitten edistämään nimenomaan tätä kiertotalousosaamista tällä meidän hankkeella. Noin vuosi sitten me sitten käynnistettiin tämä hankinta ja valittiin toteuttajiksi EIFRI, Tieke ja Turun ammattikorkeakoulu. Heiltä löytyi kaikilta tosi vahvaa näyttöä ensinnäkin kiertotaloudesta, osaamisen kehittämisestä ja myös sitten näistä osaamismerkistöjen kehittämisestä. No, tämä meidän hanke on nyt tässä ihan loppusuoralla ja se on valmistumassa tämän kuun loppuun mennessä. Tätä kehitettyä osaamismerkistöä on nyt pilotoitu vajaassa 10 eri kokoisessa yrityksessä teollisuuden aloilla lähinnä. Ja saadun palautteen perusteella sekä näiden yritysten että sitten näiden osaamismerkistön suorittaneiden palautteet on ollut varsin myönteisiä tästä
osaamismerkistöstä ja siellä on koettu hyödylliseksi tavaksi näyttää sitä osaamista ja tehdä sitä kiertotalousosaamista työpaikoilla näkyväksi. No se, että sitä osaamismerkistöä on saatu rakennettua, niin aluksi piti tietenkin selvittää sitä, että mitä se kiertotalousosaaminen käytännössä tarkoittaa. Se ei varmasti ole ollut mitenkään, se, että se on saatu niin kuin raamitettua tähän osaamismerkistöön, on vaatinut tosi paljon työtä. Mutta tässä on syntynyt tietyllä tavalla myös yksi kuvaus siitä, mitä tämmöinen toimialariippumaton kiertotalousosaaminen voisi sitten sisältää. No mitä nämä tässä hankkeessa kehitetyt digitaaliset osaamismerkit sitten on? Eli ne on tosiaan tämmöisiä sähköisessä muodossa olevia todisteita osaamisesta. Niiden avulla siis yksilö voi tehdä omaa osaamistaan näkyväksi. Ja työpaikoilla niiden avulla voidaan myös tunnistaa sitä henkilöstön osaamista ja mahdollisia osaamisen kehitystarpeita. Eli saadaan myös sit työpaikkojen näkökulmasta näkyväksi sitä, mitä tarpeita siellä on. Ja tämähän on tosiaan kehitetty erityisesti sinne työpaikkojen tarpeisiin. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, että tämä ei todella ole niin kuin koulutushanke, eli tässä ei kouluteta siihen niin kuin kiertotalouteen, vaan ennen kaikkea tehdään sitä osaamista, mitä ihmisillä on, tehdään sitä näkyväksi. Mutta kuitenkin sillä koulutuksella tämän kiertotalousosaamisen hankkimisessa on tietenkin erityisen merkittävä rooli. Ja siksi myös tässä tiekartassa mainittu kiertotalouskoulutus oppilaitoksissa, täydennyskoulutuksessa ja myös siellä työelämässä on erittäin tärkeää. No, se, että on mahdollisuus suorittaa tällaisia osaamismerkkejä, joilla omaa osaamista voi näyttää, se myös voi kannustaa siihen oman osaamisen kehittämiseen kiertotaloudessa. Eli sekin on äärimmäisen tärkeää myös siitä näkökulmasta, mikä tässä tiekartassakin tulee esille, että kiertotalouden osalta on olemassa tälläkin hetkellä osaajapulaa ja tarvitaan osaajia kiertotalouteen. No nyt on siis tämä yksi askel otettu eteenpäin ja päästy kokeilemaan näitä kiertotalouden osaamismerkkejä työpaikoilla. Ja tosiaan 29.10. hankkeen toteuttajat järjestää loppuvebinaarin ja kuullaan siellä lisää näistä pilottikokemuksista ja julkaistaan loppuraportti. Ja tervetuloa siis siihen tilaisuuteen myös kaikille. Omalta osalta on ollut tosi hienoa olla mukana kehittämässä tätä kiertotalousosaamista tässä hankkeessa. Kiitos omasta puolestani. Kiitos paljon, Jenni. Tämä oli arvokas esittely tästä kiertotalouden osaamismerkistöhankkeesta ja itse asiassa Pia Nurmi tuolta Turku AMKista ehtikin sen jo linkata tuonne chattiin, eli näette tuolta Pian kommentista. Ajattelisin, että voisi olla hyvä ottaa nyt ehkä putkeen nämä muutkin kommenttipuheenvuorot. Eli Eveliina Asikainen seuraavaksi varmistetaan, että meidän arvovaltainen paneeli pääsee kaikki ääneen. Ja esittäkää tosiaan tuonne chattiin niitä kommentteja ja kysymyksiä, niin nähdään, että paljonko niitä on tässä. Ole hyvä, Eveliina. Hienoa olla täällä ja olen siis Tampereen ammattikorkeakoulussa, ammatillisessa opettajakorkeakoulussa töissä tällä hetkellä kouluttamassa henkilöitä, joilla on mun mielestä aivan älyttömän tärkeä tehtävä tämän kiertotalousosaamisen varmistamisessa, eli ammatillisia opettajia ja ammattikorkeakoulujen opettajia. Ja sitten toisekseen vedän Arenen kestävyys- ja vastuullisuus työryhmässä tämmöistä kestävä koulutusalaryhmää, jossa sitten ollaan oltu muun muassa tekemässä uudistusta ammattikorkeakoulujen noihin osaamistavoitteisiin, yhteisiin osaamistavoitteisiin. Ja katsoin, että tässäkin työryhmässä on ollut meidän ryhmän jäseniä mukana kirjoittamassa tätä raporttia sikäli. Mutta mä aloitan tuosta
asiasta, mistä Jenni puhui, eli osaamismerkeistä ja osaamisesta. Siis mun mielestä yhä edelleen yksi asia, mikä on epäselvä, on se, että mitä se kiertotalousosaaminen on. Sitä käytetään tässäkin asiakirjassa sillä lailla vähän niin kuin, että kyllähän me tiedetään, mutta ei se sitten kuitenkaan täsmenny ja jäsenny. Ja mä jotenkin kaipaisin sitä, että tehtäisiin isompaa nyt semmoista analyysiä, että missä määrin tämä kiertotalousosaaminen esimerkiksi ymmärretään nyt semmoisena tiedollisena osaamisena. Se näyttäytyy, kun mä luin tuota, niin aika paljon tiedollisena osaamisena. Paljonko siinä on jotakin taitoa, paljonko siinä on asennetta, semmoista edistämisen olemusta ja muuta tällaista. Ja mun mielestä olisi hyvä jotenkin niin kuin vaikka käyttää EU:n Green Comp viitekehystä, jossa on määritelty unionin tasolla ne kestävän tai itse asiassa vihreän siirtymän edistämiseen tarvittavat osaamiset. Et miten se kiertotalousosaaminen suhteutuu siihen ja missä määrin se on itse asiassa sisältöä niihin green compeihin, jonka kautta sitä käydään, missä määrin sieltä löytyy ehkä jotain semmoisia muunlaisia arvoihin, asenteisiin, toimijuuteen liittyvää osaamista. Vai onko se kaikki semmoista geneerisempää kestävyysosaamista, vihreän siirtymän osaamista, joissa kiertotalous voi olla substanssi? Tämä on niin kuin mulle tämmöisenä pedagogina ja osaamisen ja oppimisen niin kuin ihmisenä jotenkin semmoinen tärkeä kysymys, että niin kuin helposti me heitetään tämmöisiä osaamisjuttuja. Ja mä laitan tähän nyt linkin yhteen hankkeeseen, missä me olemme Euroopan tasolla määritelleet opettajien kestävyysosaamisia ja laatineet niistä osaamismerkkejä. Eli meillä on tämmöinen Teacher Academies-hanke, Sustainable Future Educators, joka on niin kuin saanut valtavan hyvän vastaanoton, voi sanoa, niin kuin ihan unionin tasolla. Mutta sitten Juha Haataja toi jo monia sellaisia näkökulmia, jotka mäkin olen tätä lukiessani havainnut. Ja mun mielestä se ammatillisen toisen asteen mukaan tuominen ja heidän tärkeyden tunnustaminen on yksi niistä. Ja sitten kun mennään siihen, että mitä korkeakoulut tekee ja korkeakoulujen strategiataso ja toteuttamistaso, niin mä tavallaan luen niin, että siellä on myös paljon jo semmoista, mitä jo tehdään. Ja sitten on vähän se, että paljonko tämmöisissä askeleita asiakirjassa kannattaa olla asioita, joita jo tehdään. Esimerkiksi hiilijalanjäljen laskentaa ja tämän tyyppistä. Ja Areenassahan esimerkiksi tehdään vuosittain yhteinen raportointi kaikkien ammattikorkeakoulujen hiilijalanjäljestä. Ja nyt ammattikorkeakouluissa ollaan menossa vahvasti kohti kestävyys- ja vastuullisuusraportointia. Siihen tehdään omaa pohjaa. Noin 10 ammattikorkeakoulua todennäköisesti pilotoi sitä vuodelta 2024. Ja me halutaan puhua enemmän siitä kädenjäljestä, ja siitä, että mitä se meidän koulutus ja TKIO-työ tekee niin kuin oikeasti muuttaakseen maailmaa. Toki on tärkeää, miten me toimitaan niin kuin organisaatioina, mutta se on niin kuin jotenkin se ehkä asia, minkä haluan tuoda. Ja sitten haluan tuoda sen, että jos puhutaan, että pitää olla kaikissa koulutuksissa kaikissa tutkinnoissa kiertotalouskoulutusta ja kaikissa korkeakouluissa, niin miten tässä profiloituu vaikka joku diakonia-ammattikorkeakoulu? Tai HUMAK. Niin kuin mun mielestä meidän on ymmärrettävä sitten ja lähtettävä aktiivisesti myöskin miettimään sitä, että mitä on sote-alan kiertotalous, sote-alan ammattilaisen kiertotalousosaaminen. Ja mä oon vähän ollut huolissani siitä, että tästä nyt suomalainen työelämä on muutenkin aika kahtia jakautunut, sukupuolittunut, niin eihän me syrjäytetä naisia ammattilaisina kiertotaloudesta. Ja tämä on mun mielestä semmoinen ihan niin kuin vakava
viesti, koska mä haluan, että jokaisella alalla ihmiset pystyy näkemään, että heillä on joku rooli siinä, on se hankintojen kautta, on se sitten joidenkin käytäntöjen kautta. Mä olen itse ollut hieman tutkijana tämmöisessä Vaippa-hankkeen nimellä kulkevassa hankkeessa, jossa on siis inkontinenssin kestävää hoitoa ja niin kuin sitä suhdetta karkailuvaivoihin ja näihin haettu. Ja siellä voidaan tehdä aivan valtavan paljon. Ja se alkaa ennaltaehkäisestä fysioterapiasta. Eli niin kuin, jotenkin sellaisten riittävän isojen vaikutusketjujen ymmärtäminen on sitten yksi, joka mulle tulee mieleen tässä. Sitten täydennyskoulutuksista olen itsekin ollut yhtä jotpaa toteuttamassa ja mä näen, että silloin kun ne tehdään niin, että niissä sopivalla tavalla tuodaan yhteen myös niin kuin jonkin arvoketjun eri vaiheissa toimivia ihmisiä, niin ne voi olla tosi hyödyllisiä. Eli olen ollut tämmöisessä pakkausarvoketjun kiertotalousosaaja Jotpassa, ja kun siellä oli kaikkia materiaalien kehittäjistä, pakkausten kehittäjistä, sitten niihin kaupan tukkujen tai hankkijoihin asti, niin se niin kuin jotenkin oli tosi hedelmällinen näille ammattilaisille. Et mun mielestä sitten tavallaan myös se, että ymmärrettäisiin se yhteistyön voima sit siinä myöskin, kun keskustellaan siitä osaamisesta, ja kehitetään sitä, ja tämmöinen vähän rajojen rikkominen. Myöskin se, että toi Climate University on mainittu, on hyvä, ja mietin, että meidän pitää myös olla varovainen siinä, ettei me kehitetä liikaa verkostoja, vaan hyödynnetään niitä verkostoja, joita meillä on olemassa niin tässä asiassa. Ja sitten vielä siihen opettajien täydennyskouluttamiseen ja osaamisen kehittämiseen, mikä on tärkeä, valtavan tärkeä, niin siellä se yksi huoli on esimerkiksi toisella asteella nyt se, että opettajien täydennyskoulutuksen rahoitushan häviää kokonaan, että niin kuin mitkä on ne instrumentit, millä sitä tehdään. Mutta tällaisia näkökulmia täältä. Hyvä, kiitos todella paljon Eveliina ja arvokkaita näkemyksiä. Huomaan, että ovat resonoineet myös kuulijakunnassa chatin perusteella. Kuitenkin nyt katson vielä hiukan huolestuneena kelloa, että varmasti kaikki saavat puhua, ja itse asiassa nyt hyvinkin hedelmällisesti tähän voidaan nyt ottaa Jussi-Pekka Teini tekistä, koska nyt Eveliina nimenomaan toi esiin tämä, että miten arvot, asenteet ja miten tämä niin kuin on, ei vain juuri ehkä näillä niin sanotuilla lumate-aloilla, jotka ovat hyvin tärkeitä, mutta sitten myös niin kuin muilla aloilla, sote-alalla, tämä on sellaista ajattelua, jota pitäisi ymmärtää, niin ehkä itse asiassa annan Jussi-Pekalle nyt puheenvuoron. Joo, kiitoksia. Hyvää huomenta kaikille munkin puolesta. Jussi-Pekka Teini tekistä ja teen meillä kestävän kehityksen vaikuttamista. Ja mun piti puhua ihan muusta, mutta keskustelu on ollut niin hyvää ja ajatuksia kirjoittavaa, että mulla on ihan eri räppi, mitä mä alun perin suunnittelin. Mutta kiitos, että sai tulla kommentoimaan ja kiitos kaikille, jotka ovat osallistunut tähän tiekartan työstöön. Tästä tuli oikeasti tosi hyvä ja on ollut tosi niin kuin omaa ajattelua kehittävää. Mulla ei ole mitään vaikeuksia esittää epäsuosittuja mielipiteitä ihan vain senkin takia, että minusta on tärkeää niin kuin, koittaa murtaa sellaista liikaa ryhmäajattelua, mikä helposti ilmiönä ihmisyhteisössä tulee. Ja mä debatoin ekana sitä ajatusta, että pitäisi jotenkin, tai että olisi väärin, että kiertotalouden tiekartta nyt fokusoituu nimenomaan korkeakoulutukseen. Mun väite on, että nimenomaan korkeakoulutukseen sen pitää fokusoitua. Me tiedetään kaikki, kuinka surkeat resurssit meillä on niin kuin Suomessa kiertotalouden edistämiseen ylipäätään. Ympäristöministeriöstä on niin kuin aivan aliresurssoitu ja missään muuallakaan tätä ei ihan niin kuin missään nimessä riittävästi edistetä. Ja sitten vielä tämä niin kuin koulutusosaamispuoli on niin kuin ihan pieni osa sitä.
sitä työtä, että niin kuin meillä ei vain ole paukkuja oikeasti tehdä systeemistä muutosta kaikilla koulutusasteilla, kaikilla koulutusaloilla, joten pitää uskaltaa priorisoida ja fokusoida ja valita. Et samalla tavalla kuin päästövähennyksissä ilmastotyössä ei me niin kuin edistetä ekana kaikkein kalliimpia keinoja, vaan me valitaan ne kustannustehokkaat keinot, niin valitaan tässäkin kustannustehokkaat keinot ja etsitään ne vipuvarsia. Ja siinä palaan sitten tuohon Kari Tammen tosiaan insinööritieteiden korkeakoulun dekaanin rooliin, että jos Karin tiedekunnassa insinööritieteiden korkeakoulussa Aallossa nämä kiertotalousosaamiset integroidaan kaikkiin insinööritutkintoihin, niin, ja sitten saadaan vielä niin kuin EU-lainsäädännön kautta bisnekset, yritykset ottamaan tämä niin kuin kiertotalous osaksi niin kuin arjen toimintaansa ja operointia, niin se kyllä valuu kaikkialle arvoketjuun. Eli siinä kohtaa sitten tulee osaamistarpeita myös sinne ammatillisen koulutuksen puolelle ja ihan joka alalle, koska vaikka siis en vähättele mitään muita aloja, mutta niin kuin, että niinhän se menee, että niin kuin tuotesuunnittelu on insinöörien leipälaji. Insinöörit tekee ne meidän älypuhelimet, läppärit, rakennukset, tai siis suunnittelee, ei välttämättä tee, mutta suunnittelee. Ja siinä suunnitteluvaiheessa just niin kuin määritellään, miten EU-komissiokin tapaa käyttää 80% ympäristövaikutuksista määritellään suunnitteluvaiheessa, joten suunnittelijat on kaikkein tärkeimmässä roolissa ja suuri vipuvarsi, ja sinne pitäisi erityisesti saada sitten toimia kohdennettua. Nämä nyt ehkä tämmöisenä, mitä tuli tästä niin kuin keskustelusta inspiroituneena, mutta vielä nostan yhden jutun, kun mulla pari minuuttia ehkä on vielä aikaa höpistä niin me Tekissä vuosi sitten tutkittiin sitä, että miten meidän opiskelijajäsenet kokee heidän osaamisensa kehittyvän ensinnäkin ilmastokysymyksissä ja toiseksi sitten luontokysymyksissä. Eli luontokysymyksissä totta kai sitten kiertotalous on se ennen kaikkea se ratkaisu. Ja kysyttiin myös, että miten opiskelijat kokee, että niin kuin se osaaminen kehittyy nykytilassa opinnoissa. Ja mä linkkaan tuonne chattiin meidän Tech-lehdestä nuo tulokset, voi sieltä vilkuilla tarkemmin, mutta ne voi siis yleistäen sanoa, että tekniikalla opiskelijat haluaa opinnoiltaan vahvasti saada kestävän kehityksen osaamista, ja ne kokee, että ne ei saa sitä riittävästi. Ne ei saa sitä riittävästi ilmastopuolella, missä saadaan enemmän, eikä varsinkaan siellä kiertotalouspuolella, mistä saadaan niin kuin tosi heikosti, varsinkin tietyillä aloilla, kuten ICT, niin se on aivan tosi laiminlyöttyä ja täysin huomiotta jäänyt. Eli niin kuin työtä riittää ja sikäli tämä tiekartta tulee todellakin tarpeeseen. Me Tekissäkin jatketaan tämän aiheen parissa duunia ja tällä hetkellä nyt vaikka nostaa semmoisen, mitä me selvitetään tällä hetkellä, miten tutkinto-ohjelmien nimet ja sisältökuvaukset vaikuttaa hakijapopulaatioon. Meillä on nimittäin viitteitä parista tutkinto-ohjelmasta siitä, että jos tutkinto-ohjelman nimi ja sisältö antaa arvolupauksen, että tällä alalla pelastetaan maailmaa, mitä kiertotalouskin siis olisi, niin se saa enemmän naispuolisia hakijoita. Ja enemmän naispuolisia hakijoita me todellakin tarvitaan tekniikka-alalle. Niin tässä on hirveästi tämmöisiä win-win niin kuin mahdollisuuksia kiertotalousosaamisen edistämisessä ja jatketaan kaikki työtä sen eteen. Kiitos vielä kaikille, jotka oli mukana tässä tiekarttatyössä ja jatketaan aiheen parissa. Kiitos paljon JP. Tässä tosiaan saatu niin kuin hedelmällinen keskustelu aikaiseksi. Tässä meillä on itse asiassa vielä 7 minuuttia aikaa käydä läpi tätä valtavaa kokonaisuutta. Haluaako joku nostaa käden, ja Päivi ainakin haluaisi ihan tässä sitten kaikkien kuulen ottaa puheenvuoron. Ole hyvä, Päivi, mä nostan täältä sitten täältä chatista puheenvuoroja. Joo, huomenta. Korttilalin Päivi ammattiopisto Lappiasta, ja mä nyt koko ajan tätä ammatillisen koulutuksen roolia tuon esille. Totta kai sitä tarvitaan joka puolella koulutuksessa, kiertotalousosaamista ja kestävyysosaamista. Tuon, että kun sitä koulutusta tai niin kuin määrärahoja siihen opettajien niin kuin koulutukseen vähennetään, niin minun mielestä me unohdetaan monesti hyödyntää sitä talon omaa sisäistä tietämystä, että niin kuin tämä systeemiajatteluahan tulisi jo ihan sillä, että nyt esimerkiksi meillä elektroniikkapuolen tieto- ja viestintätekniikan opiskelijat kävisivät kaivospuolen opettajan
tunnilla katsomassa, että mistä ne mineraalit tuleekaan näihin kännyköihin. Tai sitten meidän kokkiopiskelijat kävisivät siellä luonnonvarapuolen tai maaseutupuolen jutussa katsomassa, että mistä se tulee. Ja samalla lailla ammattikorkeakoulussa niin tehtäisiin sitä niin kuin alojen ylittävää opetusta. Opettajat vaihtaisivat talon sisällä niin kuin puoleksi päiväksi sitä hommaansa. Ja minun mielestä vielä sitten se, että miten se muutos juurtuu, niin ne on ne tekijät, jotka pystyy sen muutoksen tekemään siellä ja se pysyy sitten. Sen takia se ammattilaiset tarvitaan mukaan. Ja tuohon justiinsa, että suunnittelu on tärkeää, mutta entäs kun me tämänhetkisessä tilanteessa ei pitäisi tehdä enää uutta, vaan meidän pitäisi saada vaan pysymään kierrossa tämä, mikä meillä tällä hetkellä raaka-aineet on. Että siinä mielessä se suunnittelun rooli minun mielestä tulevaisuudessa, niin kun se on tärkeä, mutta kun uutta ei voida enää koko ajan tehdä. Kiitos. Kiitos. Aivan totta. Ja tietenkin voisi ajatella, että jos sitä suunnitteluosaamista pystyisi valjastamaan siihen, että miten tulisi juurikin niin kuin nykyisistä jo niin kuin otetuista luonnonvaroista ja tuotteista, niin miten niitä saataisiin sitten korjattua, päivitettyä, käytettyä, tehokkaammin jaettua, niin siinäkin ehkä voisi olla jollakin suunnittelijalla tekemistä, mutta on ihan totta, että tämä muutos on itse asiassa aivan valtava ja tähän tarvitaan kaikkea, mutta sitten tämä on myös yksi, minkä mun mielestä Jussi-Pekka rohkeasti heittähän, että joistakin pitää aloittaa ja se, minkä itse olen huomannut, että tällä että paljon tapahtuu ja tehdään, mutta just se, että mihin sitten ne semmoiset yhteiset strategiset panokset pannaan, niin siinä varmaan jonkunlainen priorisointi on paikallaan ja sitten jostain pitää lähteä. Joo. Haluaako joku muu ottaa vielä kommentin, tai olisiko esimerkiksi Evelina halunnut kommentoida tuohon, mitä JP tuossa sanoi. Ole hyvä vaan. Joo, siis ymmärrän hyvin JP:n näkökulman. Jotenkin myös se, että tavallaan siellä käytännöissä tarvitaan joka hetki siinä, miten niitä tuotteita käytetään oikein ja toimii vaikka siellä rakennustyömailla, niin että se toteutuu, mitä halutaan. Ja vaikka otetaan joku talotekniikka, niin kyllä meille täällä puhutaan ihan vahvasti TAMKissa siitä, että tarvitaan niiden talojen käyttöönottokoulutusta, että se ei riitä, että se talo on suunniteltu hienosti, vaan että asukkaat osaavat käyttää niitä taloja. Ja sekin on sitten taas osa talotekniikan insinöörikoulutusta, että he osaavat opastaa asukkaita käyttämään. Että täällä tarvitaan kauhean niin kuin monenlaista, mutta siis tämmöisistä me ollaan esimerkiksi täällä TAMKin sisällä puhuttu, koska mä myös tunnen tämän talon koulutusalat esimerkiksi tosi hyvin. Mä kierrän eri tutkinnoissa näitä asioita niin kuin keskustelemassa ihmisten kanssa. Että tavallaan priorisointi on tärkeää, mutta sitten voi käydä myös niin, että me ei huomata jotain, jos me priorisoidaan, me voi jäädä jotain. Ja tästä niin tämä sote-ala on se, mikä mun mielestä on yksi, että meillä ei ole varaa niin kuin hukata sote-alan ammattilaisia ja heidän haluaan toimia siellä niin kuin aktiivisina toimijoina. Ja usein se on sitten niin kuin semmoinen, siellä se kestävyysajattelu, se kiertotalous on tietty osa sitä, mutta tavallaan, että miten paljon voidaan vaikka vähentää jotain vaippojen käyttöä sillä, että siellä niin kuin hoitohenkilöstö toimii niillä hoitokäytännöillä. Eli sitten itse asiassa se hoivaosaaminen onkin kiertotalousosaamista. Kyllä. Ja sitten tässä itse asiassa meillä enää pari minuuttia aikaa. Mä mietin, että olisiko Kaarina halunnut sanoa tässä kohdin myös pari, tai jos olet myös seurannut chattia, niin sieltä ehkä nostaa jotain. Ja sitten mä olisin vielä voinut lopuksi sanoa vähän tästä jatkosta. Joo, kiitos. Hirveän hyvää keskustelua. Ihan lyhyesti, esimerkiksi tutkimus mainittiin, niin ilman muuta olennaista, että opetus korkeakouluissa perustuu tutkimukseen, niin sitten siinä järeämmässä tiekarttaversiossa, joka toivottavasti joskus toteutuu, niin pohditaan sitten sen mahdollisuuksia tarkemmin. Ja mitä priorisointiin tulee, niin varmasti monta tasoa, että jos on nähtävissä
näitä roikkuvia hedelmiä, niin niiden kimppuu vaan nopeasti ja rohkeasti eteenpäin. Enpä käytä enempää aikaa, kiitos. Kiitos. Ja tosiaan tässä on siis sellainen tilanne, että tämä tosi arvokas työ, mitä ollaan tehty isolla porukalla tässä KISUn osaamisen ja koulutuksen teemaryhmässä, tämä siis nyt nykymuodossaan lakkaa. Ja tämä oli myös yksi syy, jonka unohdin alussa sanoa, että minkä takia me haluttiin niin kuin laittaa tähän mennessä tehdyn niin kuin työn tietyt niin kuin ymmärrykset ja hedelmät yksin kansiin, vaikka se on epätäydellinen, vaikka se on niin kuin tuommoinen vähän niin kuin quick and dirty-versio, eli jatkossahan Kiertotalous Suomi keskittyy sitten yhä enemmän tämän kiertotalouden Green Dealin tukemiseen, ja tämä nyt sitten korostuu erityisesti ensi vuodesta alkaen, mutta ollaan viritelty tuossa teemaryhmässä, että jollain tasolla varmaan yritetään pitää edelleen yhteyksiä, eli voi vielä ilmoittautua mukaan, niin me otetaan teidät mukaan listalle, ja siellä tulee jonkunlainen tämmöinen kiertävä puheenjohtajuus, että jos olen ymmärtänyt oikein, niin Haagahelia ja siellä Satu Harkki saattaa kutsua meidät seuraavaksi sitten kokoon ehkä joskus tuossa niin kuin ensi vuoden alkupuolella. Mutta että tosiaan tästä tulee nyt enemmän tällaista niin kuin yhdessä jaettu niin kuin vastuun toimintaa. Mutta kello on jo minuutin yli. Ja Satu, jos sä haluat sanoa, niin sano nopeasti vaan, että meillä 1 minuutti on jo, ollaan yliajalla. Meillä on sellainen hanke kuin Impact-kestävyyssääntelyn kilpailukykyä, niin se varmaan liittyy kestävyysraportointiin, joka koskee taas kaikkia yrityksiä, niin jos siihen me yritetään saada ehkä semmoinen joku tietoisku, ja siis samalla voidaan sitten osaamisesta keskustella, että tavoitteena ainakin, että saataisiin järjestettyä tämmöinen. Kyllä, joo. Toivotaan näin, ja myös muut, jos haluatte kutsua kiertojen osaamisen teemaryhmää kylään, niin se on hyvin tervetullutta. Mutta nyt mä kiitän tämän aamun osalta ja päästetään koko porukka uusiin hommiin, mitä tämä päivä tuokaan tullessa. Eli lämmin kiitos kaikesta. Iso kiitos Kaarinalle, Annikalle ja mulle ja koko teemaryhmä, jotka koosti tämän. Ja kiitos paljon kaikille kommenttipuheenvuoron pitäjille. Nämä oli arvokkaita. Tosi mukavaa päivää kaikille.